15. Kahdeksas lähtö päättää Toto 65 on Toto 4 kolmas kohde ja päivän duon toinen osa lähtöryhmä alemmin verisille 2100 metriä lähtö on käsiohjelman mukaan. Lop ottaa Toto 65 spelet sista avdeling Toto 4 radio dagens duo andra lopet church program meilitte. Lähtöt on liikkeelle ja starttiin omat kaarun saata 100 metriä. Lähtö hyväksytään hyvin liikkeelle. 3 Pirro B, 4 Extreme Luka ja Extreme Luka räjäyttää kärkeen, kun mennään ensimmäiseen kaarteeseen. 1 Alex von Penzi johtavan kantaan. 3 Pirro B tulee toista rataa ensimmäisenä. Ollaan ensimmäisessä kaarteessa. 2 Demi de Velue ja sitten toista rataa seuraavana. Eli nyt ensimmäisenä, kun 3 Pirro B hakee paikan kolmannesta sisältä. 9 Le Cupollon, 4 sisällä toisessa ulkona, 10 Empty Chest. Sitten sisärataa seuraavana 5 No Frosting, kolmannessa ulkona on 6 Century. Mennään takasuoraan 8 Anastasia Trotaivalta sisärataa viimeisenä ja avauspuolikas mennään aikaan 13,5. Toisen radan letkan päättää 7 Odd Fellow, puolitoista kierrosta on Toto 65 päätöksessä matkamaaliin ja suosikki 4 Extreme Luka vie porukkaa. 1 Alex von Benson johtavan takana, 3 Pirro B kolmas sisällä, 2 Demi de Velue kakkossuosikki on etenemässä johtava rinnalle, 10 MT Chess toisessa ulkona, kolmas ulkona kolmas suosikki 6 Century, kolmas sisällä 3 Pirro B, 4 sisällä 9 Cupolli ja 5 sisällä 5 No Frosting. 7 Odd Fellow tulee neljäntenä toista rataa pitkin ja etusuoraa tullaan 8 Anastasia Trot on nostanut viimeiseen ulos ja 1000 metrin väliajaksi saadaan 16.0. 18 toinen puolikas lähdetään viimeiselle kierrokselle ja rintarinnan 4 Extreme Luka 2 Demi de Velue ja vauhti on hyvää. 1 Alex von Bent seuraa johtavaa, 10 Empty Chest on toisessa ulkona, kolmas ulkona 6 Century, kolmas sisällä 3 Pirro B. Tallikaarteista kun runsaat 800 metriä matkaa maaliin Extreme Luka johtaa edelleen lähtöarenallaan 2 Demi de Velue. Sitten kaadutaan jo viimeistä kertaa takasuoralla. Siellä laukkaa 7 Odd Fellow ja jää muista. 10 Empty Chest on toisessa ulkona, kolmas ulkona 6 Century. 1 Alex von Bent seuraa johtavaa ja kolmas puolikas kärki kaksikolle 13,5. Lähdetään viimeiselle 500 metrille kaukaa takaa yrittää kirjaa 8 Anastasia Trot, mutta kärjellekin on hyvä vauhti. Ja paras vauhti on numerolla 6 Century, joka on vauhdilla edennyt ja kärki kaksikon rinnalle, kun on 400 metriä matkaa maaliin. 4 Extreme Luka hallitsee keulassa, 2 Demi de Velue on rinnalla sitkeä, 6 Century on äänen tuntumassa kolmannella haparoi, 1 Alex von Benz on johtama takana, 10 Empty Chest toisessa ulkona ja hyvää pitkää kirja tekee myös 8 Anastasia Trot, mutta kaadutaan loppusuoralle ja 4 Extreme Luka johtaa, 2 Demi de Velue haastaa rinnalla, mutta Extreme Luka johtaa ja karkaa, 4 Extreme Luka, 6 Century on saanut ravirytmistä kiinni ja kirii kakkoseksi, kolmannesta on tiukempaa, ykkönen on 4 Extreme Luka. Viimeiset 500 metriä 13.0. Siistä Femhundra miettää 3.0. Seuraavan lähdön 9 esittely 5 minuuttia. Femminuuttäärä Tilde Villering Lopnie. Ari Moilasen 36. voitto taisi olla lokakuussa, eikä voittotahdille kyllä näy loppua. Extreme Luka, onko se tietyllä tapaa hyvä hevosen merkki, että kun pruuvistartissa tämäkään nyt ei tällä kertaa häikäissyt, niin starttiin kuin eri hevonen? No niin, tämä on semmoinen, että se ottaa vasta sitten, kun mennään tuon auton taakse, niin sitten se hevonen vasta lähtee niin tosissaan juoksemaan, että se on vähän semmoista puolihuolimatonta
hölkkimistä tuossa vähän ennen lähtöä. Mistä se voi johtua? No kyllä se on vaan sen verran fiksu hevonen, että kyllä se tietää milloin sitten on tosi kyseessä. No minkälainen maku kaikkinensa jäi tänä hevosesta? No nyt jäi taas hyvä maku, että kyllä tämä on vähän ollut aina tuo kesäisille vaikeita ja syksyä kohden hevonen on parantunut ja toivotaan, että tämä pääsisi tasolle, niin tämä on mun mielestä kyllä hirmu hyvä tasoinen hevonen ja nousee kyllä pitkälle, kun vaan kaikki on hyvin. Onnea. Kiitos. Lähdön 8 voittajaksi vahvistetaan numero 4 Extreme Luka, 14.7 voittoaika. Lähdön 8 voittaja on siis numero 4 Extreme Luka. Kaimakom Oy on kasvattaja ja omistaja Marjo Kaipainen. Valmentaja ja Ari Moilanen ohjasti voiton. 14.7 oli voittoaika ja Moilaselle jo illan toinen täysosuma. Lämpimät onnittelut. Esittelyyn 2 minuuttia, defileering om 2 minuutter. Ja seremoniapaikalla voittajaa onnittelemassa liikenneviraston kuntoremonttiryhmä. Lähdön 8 vahvistettu tulojärjestys on 4-6-8. Fyra, seks, otta, onningsvöldeni mål. Esittelyyn 1 minuutti. Devilering om 1 minuut.